Ylisuurina määrinä se näyttäisi olevan haitallinen niin kuin kaikille ravintoketjun portoille, eli sen on arveltu haittaavan myös kasveja, jopa puitakin, mutta ei mulla tästä ole mitään mitattavia tuloksia kyllä esitettävissä. Tästä alumiinista oltiin yhteen aikaan huolestuneita, mutta nyt viimeiseen, sanoisiko 15-20 vuoteen, sitten ei ole enää kovin paljon kyllä kohuttu. Ilmeisesti ainakaan terveysviranomaiset ei nyt pidä sitä kovin vaarana ongelmana. Ja sitten lisää kysymyksiä. Tässä on nyt kovasti parjattu tätä avohakkuuta, mutta kylläkään sitä pitää vähän puolustaa sitä avohakkuuta, siis tuota avohakkuun jälkeistä aurausta lähinnä. Sieltähän tulee hirveästi korvasia. Pitää paikkansa, korvasia niin poimijakin ole, mutta niiden hinnat vuoden 90 paikkeilla romahti myrkykeskustelun takia noin kolmanneksi ja sen jälkeen niitä on huomattavasti vähemmän poimittu. Minä olen poimittu. Tietysti kannattaa myös poistaa. Vielä, niin siellä tulee vadelmahan. Kyllä, ja semmoinen, jos on aurattu suhteellisen kosteita ja ei aivan ohutuhteisia maita, niin siinä yleensä tulee myös mustikan ja puolukan hyvä satoa. Ja tietysti nämä kaikki on myös ohimeneviä sitten aikanaan. No, kyllä kaikkein nopeimmilla olen poiminut semmoiselta. Mun ennätykseni on se, että saamoni on mennyt 6 ja 7 minuutin väliin, mutta jotkut on paljon vielä nopeammin. Kyllä joskus se on ratellut aika kovasti niitä voi. Sitten kun on oikein korkea, niin ei tarvitse pyytyä. Hyviä puolia voi löytää monenlaisia, mutta mahojakin on. Eli meillä olisi vähän paremmat veneet, jos maita ei olisi aukannettu. Olen jo hyvä. Miten tämä korjuukone koneistoon, niin pitääkö siinä olla erilainen korjuukone tällaiseen jatkuvaan kasvukseen, kun poimitaan niitä tutkimuksia sieltä, vai riittääkö siihen tämmöinen konsse, iso järjellä kone? Tämän vastaamisen mä nyt jätän sitten näillä ammattimiehillä Ristolle. Ilman muuta järjellä konsse kelpaa erinomaisesti. Sitähän käytetään myös tämän nykykäytännön alaharjoituksessa näitä poimivia koneita. Eihän se sen kummallisempaa ole. Pitää ottaa vaan vähän isompia puita, eli pitää olla vähän vahvempi kone ja jos nyt jollakin olisi sellainen kuvitelma, että mä suosittelisin jotain heikkoja kevyitä koneita, niin ei suinkaan, vaan se kone pitää olla niin vahva, että se ottaa sieltä puun muutaman metrin päästä ja nostaa sen siihen laahaamatta siihen ajouralle puitavaksi. Se on se paras konetyyppi. Ja niin kuin sä kerrot, että eikö se ollut 70 kuutiota tai vähän päälle, niin sehän on jo niin merkittävä määrä hehtaaria kohti, että kommenttipuheenvuorossa tuli, että se on niin vähän tavallaan, että se ei kannata tuota. Ilman muuta, kun se on tukkipuuta pääosin, niin se kannattaa erikomaan. No niin, Kaveri, ole hyvä. Niin, Pekka, sinä varmasti muistat ne ajat, kun meikäläkin kustaa. Vuonna 51 suurin piirtein osassa Kuusamoa isoja. Silloin näille annettiin. Sanopa se vuosi uudelleen. Vuonna 51.
Ja sen jälkeen suurimmassa osassa Kuusamon vesistöstä on metrinnoussut vesi. Ja se johtuu siitä, kun 1850-luvulta alkaen kaikki Kuusamo ja koko Suomen vesistö laskettiin muuttujen takia vesi. Vesi kun nousi, niin rantapörmät ja ne turvettuneet rantatöyrää on huttuutuneet kaikki järvet. Ja saama, niillä alueilla kasvanut puusto jo vajuttuu kaikkilla hommien vesin. Se on laskeutuminen syvänteeseen, jos oli 5 metriä kerroksia. Asuu semmoisen järven rannalla, joka on matautunut jopa paikoitelle 5 metriä. Sen ansiosta, kun rannat on sinne liettyneet sinne syvänteeseen. Tuo sikäli pitää tässä paikkansa, että siihen aikaan kun heinämaita hankittiin järviä laskemalla, niin se tietysti oli myös hyvin oleellinen luonnontilo. Sieltä ne kuvustuu. Mutta minä kuitenkin, sinä olet Kalevin kanssa eri mieltä kyllä, että tämä metsämaan aukaus, jossa siis huomatkaa aukauksen vakoväli on 4 tai 5 metriä ja ojia 40, niin se on kyllä aika tehokas maa-aineksen vienä vesiin. Ne ei ole yleensä järvenrannolla, ne on tuolla vaararintissä. Joo, ne on vaararintissä, mutta vaararintista vesi valuu järveen. Ne jätettiin alkumaan. Joo, mutta niin ne ongelma on se, että tulva-aikana niistä on aina ylivuotoa. Tämä on se asia, mitä oikein kaivosmiehet on ymmärtänyt, että Suomen ilmasto sataa enemmän kuin haihtuu ja kaikesta on vesivirta läpi. Mutta se päätyy jäljellä. Onko sitä yksi huonostossa aurauksia tehty täällä, joka on hyvä tälle tavalla, että niitä ei ole johdettu niitä vesiä, niitä aurausalueita eteenpäin. Että ne on todella jätetty niin kuin vaarinaiseksi, metsämiehet jättänyt sen, että ne on vaan sen pyöräkne auranneet. Ja jos se olisi tehty, niin olisi vielä johdettu, kato kaikki sitten. No, aikanaan tehtiin sitäkin, että ne valot vedettiin suoraan järveen, sitten viisastuttiin kyllä, mutta valitettavasti se viisastuminen ei kaikkea pelasta sen takia, että ylivirtaa on ajoittain, on aina pakostakin. Kuulepa Pekka, aikanaan tuolle tuli alusta ensimmäisen esityksenä mukaan, että maakerroksen, turvekerroksen alla on semmoinen moreeni, eli saostunut. Siinä on yläpäivänä kerros ja se kun avataan, niin vesi menee läpi sen molemmin kerroksen, se ei virta minne. Kyllä vesi virtaa, pohjavesi virtaa, johtaa usein järviin maan sisälläkin, mutta se on niin sanottu Potsol maanos, jossa tämän eloperäisen tulpeen alla on ensin vaalea huuhtoutumiskerros, mistä vesi ottaa ravinteita matkaan ja sen alla sitten on rikastumiskerros, johon niitä pysähtyy. Ja se rikastumiskerroksen tonkiminen tietysti sit nostaa sieltä ylös sekä hyödyllisiä että haitallisia alkuaineita. Ja muuttuvat kiukoisiksi. Muuttuvat kiukoisiksi pitää paikkaa sen kyllä. Just tästä maakerroksesta, se metsähän on semmoinen, eli jos olen ymmärtänyt oikein, niin siinä on puita siellä ilmassa ja ne puitten juuret on siellä maaperässä. Ja on näkynyt julkisuudessa artikkeleita siitä, että nämä metsää olisi niin kuin kaikki puut juuriston kautta ja siellä oli vielä sietrinimastoja ja muun biotopi, mitkä on siellä maaperässä, ei sen pintakerroksen varassa pelkästään, vaan siellä missä juuretkin on, niitähän on se ohue kuntakerroksen alla syvässäkin maassa. Että ne kaikki, että siellä on iso niin kuin bio siellä on enemmän kuin biomassaa kuin täällä maan päällä. Niin, ja mitä tämän biomassan elinvoimaisuuteen sitten nämä eri metsänkasvatustavat, että onko niillä vaikutusta siihen? Hyvin ratkaisevasti, kun tehdään avohakkuu, niin siellä olevat juurisienet, eli tatit, houskut ja niin edelleen, jotka ovat mykometsäsieniä, eli muodostavat symbioosin sen elävän puun kanssa. Niin ne, silloin kun tehdään avohakkuu, niin kun ei ole elävää puuta eikä oikein enää pensasta eikä varpuakaan, niin se orgaaninen aines kääntyy lahoamisen puolelle. Toisin sanoen se kääntyy niin kuin kuolema puolelle ja se merkitsee, että ne mykometsäsienet voivat entistä huonommin. Ja jos siihen sitten pannaan puita kasvamaan, niin niillä on pitkän aikaa vaikeuksia saada tämä sienijuurisymbioosi toimimaan tasapainoisesti ja täysipainoisesti. Ja sen takia on sitten helposti
valmiita vaurioitumaan erilaisia tuholaisia vastaan. Mutta sen sijaan, jos metsä pidetään jatkuvasti peitteisenä, niin tämä symbioosi siellä juuri siinä ja juurten välillä toimii jatkuvasti. Ja se on aika jännää, uusia tutkimustuloksia on tullut esimerkiksi Oregonista Yhdysvalloista, jossa eräs tutkija antoi isolle Oregon painille, eli kartaskuuselle, niin oksiin tiettyjä ravintoaineita, ja ei aikaakaan, kun se mittasi niitä pienistä taimista, niitä, kun se oli merkannut ne ainekset, niin että se osoitti, että nämä isot puut ruokkivat niitä pieniä taimia jopa. Eli metsässä on paljon enemmän vuorovaikutuksia kuin me tajuammekaan ja ymmärrämme, että me olisi tutkittu varmaan niitä kaikkia. Eli koko ajan lehtipuut palvelevat havupuuta ja havupuut palvelevat lehtipuuta, pienet puut tarvitsevat isoja puuta ja isot puut tarvitsevat pieniä puuta ja kaikkia muuta sinne näin. Se on tämmöinen mahtava ekosysteemi. Saatko kysyä tuota? Männylähän esimerkiksi ei laikaa juurikarvoja, että sillä on ehdoton välttämättömyys, kun otan näitä sidemuraveneita, jotka haluaa hakkuu hävittää. Ole hyvä. Joo, mitä sä sanot siitä, kun puhuin tuossa äskettäin tuosta paksukuttaisuus on meillä. Sehän on ongelma kumminkin, jos aletaan miettimään sitä luontaista uudistamista. Niin eihän se siemen sinne tulpeen kuin me. Mitä ihmeessä siellä on puhutaan? Mitä minun aikana on tehty, niin ne on istutettu, että minä silloin poikusena niin, niitä tehtiin. Mitä siellä on hakattu aukeaksi? Miten niitä voi olla siellä, kun ei sekin paksulla kuntalla voi uudistua? No, kyllä se voi uudistua. Toki ei sillä tavalla, että niitä taimia on tuhansia hehtaarilla, mutta kyllä sinne tulee jatkuvasti. Tulee lehtipuita ja sitten tulee sen jälkeen uusia tietysti lähinnä. Se on humpuukia tämä. Kun tavoitaan tuolla ja kierrellään, niin se on 15 vuotta jäljessä. Joo, no se ei ole, mutta... Että se pitää aina muistaa sanoa sen vuosilukuukin, että se kumminkin on niin paljon myöhässä. Hidasta se on selvä. Joo, mutta että sillä ei ole myöskään kuluja. Kaikki kääntyy tuotoiksi, eli ja se on tämä yhtäkkiä. Eikä sitä ole. Kyllä se niin kuin hyvin tuli tuo, että se on niin paljon taloudellisempaa tavallaan tuo, että tuota, ne oli aika selviä tuloksia, mutta nyt mentiin tavallaan niin kuin yhteen osaaseen tavallaan. Tuli hyvä kuulmista raskasmetalliasiasta, mutta se tuli aika selkeä tuntuisesti, että jos on kulttasia siinä mielessä, että ne ei ole tällä lailla, ne on jo hakattu, ne on ensimmäisenä hakattu, ne jos on paksu kultta. Ja täällähän Kuusamossa on 20% on vielä uudistuksia metsä, mutta en tiedä, kun se on 100 vuotta, 50 vuotta, että miten se katsotaan. Niin tuota, ei niistä ole enää näitä paksukuntaisia paljon mitään. Ne on hoidettu pois valtion rahoilla. Niitä on yleensäkin ollut vaan tuollainen muutama prosentti pois sunnekin metsässä. Mutta niitä liioitellaan kauheasti. Ei nyt liity kunttaan, mutta kysynpä kumminkin, että miten tämä vaikuttaa, että metsästä otetaan kaikki niin latvukset, oksat, juuret, siis kannot, niin miten se vaikuttaa sitten sinne kokonaisuuteen? Köyhdyttää rajusti ja se on mitattavissa tietysti niissä olevilla määrillä, mutta että en minä niin kuin lonkalta pysty sanomaan näitä lukuja, mutta että köyhdyttää tietysti, koska ne kannotkin kuuluu sinne metsämaahan sen takia, että siinä on paljon orgaanista aineista ja se maan kuokkeus vaatii sitä, että sitä orgaanista aineista myös se metsä maan sisällä. Eli sehän on niitä pölyyden huippuja tämä kantojen lepiminen, joka pitäisi lailla kieltää. No, onko sinne puhuttiin, että sekin menee, kun se pölyyden? On ääretty. Niissä varmaan hienoissa osissa on siis edes ohuissa oksat ja niissä on suurin osa niistä hyödyllisistä kaupunkeista. Eli ei ole juuri jälkeä, että ne viedään pois ja heitetään keinovarvoitteita kuvalle. Mutta kansantulo kasvaa tällä pöljyllä. Numerota tulee pinnalle ja kansa voi huolella. Viisas on tekemättä mitään, koska se kyllä selviää sieltä ne yksilöt, jotka kasvaa nopeammin ja parhaimmin ja tuottavat parempaa laatua ja puutiota. Ne kannattaa unohtaa. Se on, raivaustahan on helvetin koneita, ei kenenkään ole kunniasta. Tämä ei ole minun sanomani, vaan tämä on toisen. Saanko tämä esittää yhden kysymyksen?
Miten tässä jatkuvassa kasvatuksessa, niin puuttuisitko sä ollenkaan puulajin suhteisiin? Vai annatko sä esimerkiksi koivua kasvaa? Ei kuulu. Jos ajatellaan tuohon kasvusia maita, niin mä kurittaisin enemmän kuusta, kasvaisin mäntyä ja koivua. Sen takia, että se metsä pysyy paljon virkeämpänä ja elävämpänä ja helpommin uudistumana ja tuottoisana. Koivuhan on maa. Sekametsä kasvaa aina enemmän kuin ne. Tehtipuita pitää olla, ettei maa ole. Joo, ei tule sitä paksua koivua. Joo, me ollaan taidettu jo aika lailla ylittääkin aikaa, mutta se on todella tärkeitä kysymyksiä. Niin mutta jos joku on kiinnostunut.